Terve! Jokainen takkahan on omanlaisensa ja mäpä näytän nyt tämän takan niksit, että miten helpotan teidän takan sytytystä, vaikka varmasti sen osaatte kyllä tehdä. Mutta tässähän mulla on. Mä oon ensinnäkin tietenkin tyhjentänyt tämän luukun aina, että se pysyy puhtaana. Ja kun sytytän takkaa, niin tämä ihan alimmainen luukku, niin sehän pitää olla auki tuolta. Se näkyykin tuossa, että se on auki. Ja samoin tämän luukun avaan, niin takka syttyy sitten hyvin. Sitten tässä takassa on 2 peltiä. Tämä ylimmäinen on tietenkin se, mikä avataan ihan noin kokonaan, ja sitä ei saa sulkea ennen kuin sitten, kun ei hiillostakaan enää näy. Eli tuo on auki koko takan palaamisen ajan. Tämä toinen on kesä- ja talvipelti niin sanotusti. Eli kun sytytetään takkaa, niin se pitää olla kesäasennossa. Eli silloin tämä hormi vettää suoraan tuonne ylöspäin sen savun ja muun. Ja sitten kun takka on syttynyt hyvin, niin tuon voi laittaa talviasentoon, jolloin se alkaa lämmittää tätä koko muuria, kun tämähän on varava takka. Ja oikeassa asennossa, eli kun se on ihan väännetty tämä nuppi tuonne oikealle, niin se on talviasennossa. Ja nyt kun mä oon toissapäivänä lämmittänyt takkaa, niin se on jäänyt sinne talviasentoon, että se on lämmittänyt tätä muuria. Ja kun minä haluan tämän auki, kun mä sytytän takkaa, niin mä väännän tämän tänne vasemmalle. Ja tuo pikkusen liikkuu tuo numiska tuossa, eli se ei aina ole noin niinkö, se ei ole niinkö semmoinen tiukka, että se olisi aina joko oikealla tai vasemmalla. Oikea oli siis se talviasento ja vasen kesäasento. Mutta sen saa siihen talviasentoon, kun vääntää sitten, jos se niin pyörii tuossa, niin vääntää sen niin tuonne oikealle kuin vaan mahdollista, niin sitten se alkaa lämmittää tätä muuria. Mutta nyt se on siis kesäasennossa, koska mä sytytän tätä takkaa. Ja kaikista tärkein tämän takan osalta, syttymisen kannalta, koska nämä nykytakaat, niin niitä on joskus aika hankalaa saada syttymään. Niin on tietenkin kuivat puut, eli tuon aina edellisellä kerralla, kun lämmitän takkaa, niin tuon sisälle tuolta ulkoa kuivumaan puita, jotta ne on kuivia sitten tässä sytytysvaiheessa. Kuivat puut on se ensimmäinen juttu, mutta toinen juttu sitten tuo ilmastointilaite. Eli täällähän on tämä sisäilmastointilaite, niin siihen pitää laittaa takka-asento. Ja se löytyy kodinhoitohuoneesta. Olemme nyt täällä, pannaanpa vähän valoa. Ja ilmastointilaitteen säätö löytyy tästä. Ja siihen meidän pitää saada takka-asento. Ja miten me se takka-asento saadaan, tai takka-asetus, niin tässä kun ollaan perustilassa, eli tuossa näkyy ulko- ja sisälämpö ynnä muuta, niin tästä nuolesta vaan lähdetään laavaan alaspäin. Asetusvalikkoon, viikko-ohjelma. Olikohan se tuo asetusvalikkoon? Nyt mun pitää muistaa. Ootapas hetkinen, nyt anteeksi tässä vähän sekoilen. Oli se tuo asetusvalikkoon. Katso ohje. Joo, eli asetusvalikkoon, ja siitä me päästään eteenpäin, kun me yhtä aikaa painetaan tätä plussaa ja miinusta. Ja nyt me ollaan siis toisessa näytössä, eli me mentiin asetusvalikkoon, painettiin yhtä aikaa plussaa ja miinusta, ja sen jälkeen lähdetään tästä laavaamaan, katsotaanpa. Käyttövalikkoon. Ei, tässä pitää aika kauan laavata näitä. Niin kauan, että löytyy se takka-asetus täältä. Tämänkin te varmaan osaatte tehdä, mutta näytänpäs nyt ihan kun tuossa. Kytkimen tyyppi takkakytkin.
Ja mä oon tämän sillä lailla käynnistänyt, että yhtä aikaa painan plussaa ja miinusta. Ja nyt se lähtee päälle ja se on 15 minuuttia päällä. Ja takka syttyy hyvin. Eli tuota kun me ei silloin aikoinaan löydetty eikä tajuttu ohjeista eikä muusta, niin takka oli tosi hankala saada syttymään, mutta nyt kun tuo löydettiin, niin helppo saada syttymään. Eli lyhyesti pähkinänkuoressa pelti auki tuolta ylhäältä, sitten tuo kesä- ja talvipelti kesäasentoon tässä alussa, eli vasemmalle väännetään. Tuolta tuo ihan alimmainen pikkupelti auki ja tämä auki ja ilmastointilaite takka-asetukselle ja sitten ei muu sytyttämään takkaa. Ja käyttäkää myös kamera toisinpäin, leiviuuni. Siinä se on ihan mahtava. Mä käytän enemmän tätä takkapuolta, mutta leiviuuniahan kannattaa käyttää ja se vielä paremmin lämmittää tuon muurin sitten, kun laittaa tuon kesä- ja talvipellin siihen talviasentoon, eli oikealle, niin se sitten alkaa lämmittää. Mutta sellaista hyviä hetkiä takan kanssa.